Hyvää aamupäivää vaan kaikille. Minä olen tosiaan Vesa Lankinen, Jyväskylän kaupungilta Lotilan nuorisokodin johtaja. Ja kertoilen teille tässä alkuun vähän Lotilan nuorisokodin avotyöyksiköstä ja meidän toiminnasta, mitä siinä on uutta ja toimivaa. Ja mun esityksen jälkeen Anne Seppälä sitten kertoo vähän vielä lisää faktoja Jyväskylän kaupungin lastensuojelusta. Itse olen tehnyt koko lastensuojelutyöuran Jyväskylän kaupungilla ja nimenomaan Lotilan nuorisokorissa. Ensin 11 vuotta siellä ohjaajan tehtävissä ja viimeiset 14 vuotta johtajana. Muutama sana tästä Lotilan nuorisokodista, eli lastensuojelulaitos on kysymyksessä, on yksi 4 kaupungin nuorisokodista. Paikkamäärältään Lotila on pienin, ainoastaan 6-paikkainen, hyvin kodinomainen yksikkö, mutta asiakasmäärältään selvästi kaupungin nuorisokodeista suurin. Tänä vuonna tulee kuluneeksi 30 vuotta yksikön toiminnan alkamisesta, ja tänä aikana meillä nuorisokodissa on ollut sijoitettuna noin 500 lasta, ja työntekijöitä on ollut laskujeni mukaan, kun kaikki lyhytaikaisetkin työntekijät lasketaan mukaan, noin 100. Eli ainakin Lotilan kohdalla pätee toteamus, että vain muutos on pysyvää. No ehkä itse edustan Lotilassa sitten jollakin lailla sitä muutosta, mutta jatkuvuutta, mutta toivottavasti omakin ajattelu on tässä vuosien mittaan kehittynyt. Meillä on tosiaan sijoituksia nuorisokodissa vuositasolla noin 20 ja sitten iso määrä, noin 130 nuorta meidän avotyöyksikön työskentelyn piirissä. Yhteensä meidän pieni yksikkö työskentelee vuositasolla noin 350 työn asiakkaan kanssa. Avotyön käsitteestä ensin muutama sana. Avotyö. Tämä on oikeastaan meidän oma jäsennys meidän työskentelylle. Parempaakaan ei ole keksitty. Ideoita otan vastaan asian tiimoilta. Avotyö on lähellä, voisi sanoa, että synonyymi on perhetyö, kotona tapahtuva perhekuntoutus. Tällaisia käsitteitä, jotka on hyvin lähellä meidän työskentelyä. Lähtökohtana on tietenkin lastensuojelulaki. Avotyö on avohuollon tukitoimi, johon ryhdytään silloin, jos lapsen nuoren terveys ja kehitys on vaarantunut. Jos taas sitten todetaan, että kysymys on vakavasti vaarantumisesta, niin avotyö ei välttämättä siinä tilanteessa ole sit se paras palvelumuoto. Työskentely alkaa aina sosiaalityöntekijän päätöksellä, edellyttää siis lastensuojeluasiakkuutta ja asiakkaan suostumusta. Prosessi meillä menee käytännössä niin, että kaupungin lastensuojelun avohuollon sosiaalityöntekijä soittaa meille nuorisokotiin avotyöyksikön tiimi vastaavalle, keskustelevat tilanteesta ja hän siltä istumalta siirtää asiakkuuden jollekin meidän avotyöntekijöistä, joka ottaa sitten yhteyttä tähän sosiaalityöntekijään, he sopivat aloituspalaverin. Ja missä sitten aloituspalaveri pyritään aina pitämään sosiaaliasemalla, tämmöisessä neutraalissa ympäristössä, missä sovitaan yhdessä asiakkaiden kanssa tietenkin ne tavoitteet, ja sitten tavoitteiden toteutumista arvioidaan 2 tai 3 kuukauden välein. Meillä ei siis tähän asiakasohjaukseen kuulu minkäänlaisia raateja tai tiimiä, jotka arvioi sitä asiakkuutta, että kuka nyt sitten lähtee työskentelemään. Toimitaan hyvin nopealla syklillä ja näin lennosta. Kohderyhmä on 12-17-vuotiaat jyväskyläläiset lapset ja nuoret huoltajineen, vanhempineen, etävanhempineen. Liikaa ei voi tämän avotyön yhteydessäkään korostaa ratkaisu- ja voimavarakeskeistä työskentelyotetta. Oikeastaan se on kaiken lähtökohta vaikuttavuuden ja tulosten aikaa saamisessa. Ja myös, voisi sanoa, dialogisuus
dialogisuutta on tällä viikolla opiskeltu kovasti Pekka Holmin johdolla koulutuksissa ja todettu, että tarpeen on. Tämä avotyö on kotiin vietävä palvelu, ja kun se on kotiin vietävä, niin tietenkin on silloin hyvin sensitiivisestä asiasta kysymys. Vaatii työntekijältä paljon päästä luottamuksellisesti perheen kotiin työskentelemään nuoren huoneeseen. Ja voisi sanoa, että se aloitusvaihe monella tapaa tässä työskentelyssä on sellainen totuuden hetki, mitä paljon esimerkiksi johtamisteorioissa ja markkinoinnissa puhutaan, että jokainen asiakaskohtaaminen on totuuden hetki. Tässä avotyössä se aloitushetki on erityisen tärkeä. Siinä ratkaistaan aika paljon jo sitten, miten se työskentely tulee onnistumaan. Avotyöntekijältä vaaditaan lähtökohtaisesti vahvaa sellaista toivon ylläpitäjän asennetta ja sellaista myönteisen muutoksen mahdollistajan asennetta. Siitä lähtökohdasta ei pitäisi paljon tinkiä, että muuten työskentely ei varmasti lähde eteenpäin. Ja siinä sitten jokaisen työntekijän osaaminen, henkilökohtaiset kyvyt joutuvat varmasti puntariin. Avotyön ensimmäiset askeleet meillä Lotilassa otettiin jo 20 vuotta sitten, vaikka mistä silloin niin tiedostettu. Tuli ensimmäiset yksittäiset yhteydenotot sosiaalityöntekijöiltä, jotka toivovat, että meiltä lähdettäisiin laitostyöntekijä heidän työparikseen kotikäynnille arvioimaan sen nuoren ja perheen tilannetta, onko sijoitustarpeen vai olisiko jotain muita keinoja vielä käytettävissä. Siitä jäi semmoinen muistijälki, hyviä kokemuksia, vaikka sitä tehtiin hyvin epäsäännöllisesti ja sen mukaan, miten meiltä sitten osastolta pystyttiin irrottautumaan sinne kotikäynneille. Ja 2006 me varmaan näiltä pohjilta niin saatiin sit erillinen työntekijäresurssi tähän työskentelyyn, kahden työntekijän panos. Ja sitä avotyötä lähdettiin siinä vaiheessa sitten määrätietoisemmin kehittämään. Ja oikeastaan se liittyi sellaiseen vaiheeseen myös kaupungin lastensuojelussa, kun päätettiin panostaa tai lakkautettiin yksi nuorisokoti ja päätettiin panostaa avohuollon tukitoimiin. Kaikki vaikutti kaikkeen, ja siinä yhteydessä me saatiin myös sit se työntekijän lisäresurssi. No sitten toinen avotyöntekijöistä lähti muihin tehtäviin, ja jäljellä jäi yksi työntekijä, ja hän sitten alkoi määrätietoisesti kehittää sitä omaa työskentelyä omassa työssä oppimisen kautta. Tulokset alkoi olla hyvin vaikuttavia, entistä harvempi nuori päätyi sijoitukseen, asiakasmäärät kasvoi, ja sitten alettiinkin miettiä uudella tapaa myös työpariajattelua, että se työpari ei todellakaan tarvitse tulla sieltä meidän omasta yksiköstä, vaan tärkeintä on, että avotyöntekijän työparina on se sosiaalityöntekijä. Ja alettiin muuttaa omaa ajattelua siihen suuntaan. Avotyö tuotteistettiin 2012, eli avotyölle laadittiin palvelukuvaus, prosessikuvaus ja asiakaskysely. Ja tuotteistaminen oli minun mielestäni tärkeää nimenomaan sen tähden, että me saatiin sillä lailla se oma työmme näkyväksi ja myös laajemmin niin päättäjien kuin muidenkin yhteistyökumppanien tietoon. Kahden vuoden ajan 2013-2014 avotyötä kehitettiin kehittämisprojektina. Me saatiin siihen lisää ohjaajaresurssia. Yhteensä 5 ohjaajaa tämän kahden vuoden aikana sitten työskentelee. Me haluttiin sillä testata, että toimiiko se yhden työntekijän luoma hyvä käytäntö, tuloksellisuus myös vähän isommalla volyymilla. Ja sitten tämä kehittämishanke oli sellainen, että siinä koko aika rinnalla vietiin suurta asiakasmäärää, että se ei ollut sellainen hankehanke, mikä yleensä on menossa, vaan tämä tapahtui siinä limittäin ja lomittain. Tämä liittyy asiakaspalautteen systemaattinen kerääminen. Eli meidän avotyössä se asiakaspalautteen kerääminen on osa työntekijän työtehtäviä. Ja
tavoitteena on, että me saadaan kaikilta, nuorilta ja huoltajilta se palaute kerättyä. Sillä tavoin saadaan asiakkaat mukaan palvelun kehittämiseen. Me panostettiin voimakkaasti tiedottamiseen niin omassa organisaatiossa, luottamushenkilöiden suuntaan kuin laajemmin kaupunkilaisillekin. Tulokset oli siksi hyviä, että Lotilan avotyöyksikkö voitiin vakinaistaa tämän vuoden alusta. Ja siinä on nyt työskentelee 5 sosiaaliohjaajaa. Avotyön resursseista. Kysymyksessä on liikkuva työmuoto. Mennään asiakkaiden kotiin. Ja tukikohtana on oikeastaan tämä tukipisteenä tämä Lotilan nuorisokoti. Siellä yksi palaverihuone. Tilat on tosi tehokkaassa käytössä. Meillä nuorisokodissa sijoitettuun olevat nuorethan pääsääntöisesti ovat koulussa päiväaikaan ja avotyöskentelijät käyvät täällä nuorisokodilla sitten kirjaamassa ja tekemässä muita tehtäviä. Ja mä toimin siinä esimiehenä ja vastaan myös siitä nuorisokodiosastosta. Ja meillä tiimi vastaavan rooli on hyvin keskeinen siinä avotyössä. Niin kuin aiemmin sanoin, että hän vastaa asiakasohjauksesta. Sen lisäksi hän tekee omaa asiakastyötä samassa mittakaavassa vähintään mitä muutkin ohjaajat. Meillä on koko aika tähän liittynyt tarkka kustannusten seuranta. Me ei saatu siinä alkuvaiheessa mitään lisärahaa, vaan tämä määräraha osoitettiin meille ostopalveluista. Ja tälle vuodelle panostus on 270 000 €. Niin tämähän vastaa sellaista 3 nuoren laitossijoitusta ostopalveluissa. Me on jyvitetty kustannukset nuorisokodin ja avotyöyksikön kesken ja seurataan myös suoritehinnan kehittymistä. Se, että tämä on meidän omana toimintana, niin minun mielestäni siihen liittyy paljon semmoisia olennaisia synergiaetuja, mitkä ei aina tule noin automaattisesti mietittyä. Niissä tapauksissa, että avotyön piiristä nuori sitten todetaan, että avotyön keinot ei ole riittävät ja hänet pitäisi sijoittaa, niin hänet sijoitetaan ennen muuta kaupungin omiin nuorisokoteihin. Ei välttämättä Lotilaan, vaan myös muihin nuorisokoteihin. Ja avotyöntekijä saattaa nuoren sinne laitokseen ja avotyöntekijän työskentely päättyy siihen. Sitten laitos ottaa työskentelyvastuun ja sen jälkeen, kun nuori kotiutuu laitoksesta, niin meillä nuorisokodin työntekijät jatkavat sitä tukea sinne perheeseen, että avotyö ei tule enää siinä vaiheessa mukaan, että näin prosessinomaisesti työskennellään. Tämä liittyy myös siihen meidän nuorisokotien toiminnalliseen tavoitteeseen. Valtuustoon nähden meillä on sitova tavoite tänä vuonna, että yli 95% kaikista kiireellisistä ja lyhytaikaisista avohuollon sijoituksista voitaisiin hoitaa omissa nuorisokodeissa. Siihen me päästään tänäkin vuonna varmasti huolimatta palvelutarpeen kasvusta. Viime vuonna siinä onnistuttiin, mutta täytyy sanoa, että ilman tätä avotyöyksikköä niin tämä ei olisi mahdollista tällä hetkellä. Sijoitustarpeet ja palvelutarve kasvaa siksi voimakkaasti. Meillä Lotilassa on myös tieto kaikkien kaupungin nuorisokotien paikkatilanteesta, lähinnä kiireellisten sijoitusten varalta. Avotyöllä on myös sellainen etu tai synergiaetu, mitä on tuonut meidän palveluihin, että se on mahdollistanut pidemmät sijoitukset meidän omissa nuorisokodeissa. Tietenkin siihen on vaikuttanut myös se, että meillä on lisätty nuorisokotien paikkamäärää. Projektin aikana me kokeiltiin hyvin moniammatillistakin tiimiä, mutta tällä hetkellä niin meidän painotus tässä on sellainen, että kaikki on sosiaaliohjaajan nimikkeellä ja me haetaan vahvasti sellaista nimenomaan lastensuojelun erityisosaamista tähän. Ja sitten mitä me tarvitaan, muita palveluja, osaamista, niin sit me tietenkin hankitaan sitä eri tahoilta. Joitakin mittareita ja tuloksia vielä viime vuoden osalta meidän työskentelystä. Tällä 5 työntekijällä meillä, se on hyvin palvelutarvetta vastaava, meillä ei kuitenkaan ole tälläkään hetkellä jonoja avotyöhön.
Avotyö on voitu aloittaa viimeistään 2 viikon sisällä sosiaalityöntekijän yhteydenotosta meidän tiimi vastaavaan. Nuorisokotien sijoitusjono on saatu purettua tänä aikana. Avotyöyksikön ohi menee tietenkin kiireelliset sijoitukset sitten nuorisokoteihin. Mutta pyrkimys on siinä tässä se, että avohuollon tukitoimista, kun on kysymys, niin avotyön keinot katsotaan ensin, ennen kuin lähdetään sijoittamaan, jos vaan keritään. Meillä on mahdollisuus avotyössä intensiiviseen työskentelyyn. Pääsääntöisesti tavataan kerran viikossa nuorta, vanhempia, mutta jonkun verran on myös sellaisia asiakkaita, joita voidaan tavata päivittäin. Keskimääräinen työskentelyaika meillä oli viime vuonna 6 kuukautta ja yhdellä kertaa yhdellä ohjaajalla on noin ollut keskimäärin 10 nuorta perheineen työskentelyn piirissä. Me on arvioitu niin, että maksimimäärä olisi siellä noin 15, että siitä vielä pystyisi selviytymään ja että työ olisi vaikuttavaa. Asiakasmäärä meillä on huomattava. Eli viime vuonna meillä oli yhteensä nuoria 129 avotyön piirissä ja huoltajia 202. 10% työskentelypiirissä olleista päätyi sijoitukseen. Vielä lopuksi haluan korostaa tätä meidän asiakaspalautekyselyn merkitystä. Me pyritään siis kaikilta kysymään palautte työskentelyn päättyessä. Viime vuonna me saatiin palautteita yhteensä 114. Ja vastaajin oli 61 nuorta ja 53 vanhempaa. Meillä on pitkä lomake siinä, jota varmasti tullaan vielä karsimaan, mutta yhtä kaikki siinä on noin 20 meidän palvelun laatuun liittyvää kysymystä. Ja yksittäisiä vastauksia me saatiin 2248, kirjallisia vastauksia 189. Ja äärimmäisen tyytyväisenä otettiin vastaan asiakkaiden kouluarvosana meille 9,3. Vaikka arvosana on noin hyvä, sinne totta kai sisältyy myös kovaa kritiikkiä meidän työskentelykohtaan, ja niistä otetaan sitten myös opiksi. Mun näkemyksen mukaan asiakaspalaute on avotyöntekijän työssäoppimisen, palvelun kehittämisen ja asiakkaiden osallisuuden kannalta todella tärkeä asia. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos Vesa. Minulla ei tässä nyt oikeastaan jäänyt mitään sanottavaa ja hyvä niin, koska tämä palvelu puhuu puolestaan, mutta haluan tässä lopussa vielä tehdä sellaista pikaista yhteenvetoa. Aika on aika vähissä tässä nyt, mutta pikaista yhteenvetoa siitä, miten me viimeisten vuosien aikana olemme kehittäneet systemaattisesti lastensuojelun eri palveluita meillä Jyväskylässä. Näistä palveluista tämä Lotilan avotyö oli vain yksi. Ja mennään näihin painopistealueisiin. Siinä edellisessä oli organisaatiokaavio, josta te näette sitten sen meidän organisaation, ja voitte tutustua siihen sitten tarkemmin. Mutta lastensuojelun painopistealueita tälle vuodelle, mitkä on tällä hetkellä kehittelyn alla meillä, niin meillä on tämmöinen työhyvinvointiin liittyvä kehittämishanke, joka on aloitettu viime syksynä, ja tämä on nimenomaan meidän esimiehille ja hallinnolle. Sitten meillä on yksi painopistealue, erityisesti lasten osallisuuden vahvistaminen. Sitten meillä on avohuollon tukitoimien vahvistaminen sekä sijaishuollon palveluiden kehittämistyö. Jotenkin itse ajattelen niin, että ei voida keskittyä kehittämään vain yhtä ainoaa palvelua. Monesti puhutaan siitä, että keskitetään se kaikki kehittämistyö johonkin avohuollon palveluihin, niin ei meidän yksikössä ole voinut tehdä, koska se rahoitus avohuollon palveluille on tullut sieltä sijaishuollon palveluista. Ja se on oikeastaan yksi yhteen, että meidän on pakko kehittää, tai oikeastaan hienoa, että olemme saaneet kehittää sijaishuollon palveluita, josta on sitten saatu synergiaetuja sinne avohuoltoon, josta sitten on saatu myös kustannussäästöjä, ja me ollaan saatu tätä pakettia paremmaksi. Eli meillä on samanaikaisesti on Lotilan avotyöyksikön kanssa kehitetty myös meidän perhetyötä. Meillä on tehty avopalveluiden kilpailutusta. Meillä on tällainen arvo perhetyön mallinnus menossa perhetyön osalta. Sijaishuollon palveluiden osalta meillä on tällä hetkellä edelleen ajatus miettiä tätä lastensuojelun pitkäaikaista laitoshoitoa ja sen kehittämistä meidän omana toimintana. Ja sitten meille on valmistunut Palokan nuorisokodin laajennus ihan tässä
huhtikuussa, eli maaliskuun loppupuolella. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän painopistealueet ovat sekä avohuollossa että sijaishuollossa, mutta myös työhyvinvoinnissa. Eli tavallaan jotenkin ajattelen, että tämä asia on kokonaisuus. Ja sitten vielä tämä viimeinen dia tästä pikaisesti. Tässä on tällaista, tässä ei ole kaikki. Tämä vaan ehkä kuvastaa sitä, että tässä puhuttiin, että on pilotti. Meillä on yksi ainut pilotti. Me olemme puhuneet paljon projekteista. Me emme puhu koskaan kokeiluista, mutta me olemme aloittaneet monet asiat projektina. Ja siinä on ollut vankka ajatus siitä, että siinä kokeillaan sitä työtä. Pakkohan sitä on kokeilla, saada siitä ajatuksia, miten se toimii, mutta kaikki nämä meidän projektit ovat johtaneet sitten tällä hetkellä ainakin siihen, että tämä projekti on vakinaistettu. Ja meillä on tuetun asumisen perheyksikköä perustettu, meillä on lyhytaikaista perhehoitoa, nuorten perhehoitoa. Meillä on Hovilan nuorisokoti aloitti 2012 palvelunsa, Palokan laajennus valmistui siis nytten. Sitten meillä on tehty myös kehittämistyötä meidän avohuollon sosiaalityössä. Sitten meillä on koulutettu koko meidän henkilöstöä. Ja meillä on ollut erilaisia hankkeita yhteistyössä meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, eli Nuoret teiniäidit lastensuojelussa -hanke sekä tämmöinen Viola-hanke Pelastakaa lasten ja Viola ry:n kanssa. Ja sen halusin vain sanoa, että kun tämä on kokonaisuus, niin sitten myös tilastot puhukoon puolestaan. No, tässä on tällainen pieni katsaus vaan tilastoihin, eikä tässä ole kaikki, mutta se, mistä olen erityisen ylpeä meidän koko yksikön osalta, on se, että jotenkin sitten tässä samalla aikaa, kun lastensuojeluilmoitusten määrät ovat jopa 400 lisääntyneet kahden viime vuoden aikana, niin samanaikaisesti meidän avohuollon asiakasmäärät ovat kuitenkin kohtalaisen maltillisesti kasvaneet, meidän kiireiset sijoitukset ovat vähentyneet, huostaanottojen määrä on pysynyt samoissa lukemissa kuin aikaisemmin, ei voida nyt puhua mistään, mutta ollaan tyytyväisiä siihen, että huostaanottojen määrä ei ole kasvanut, vaikka asiakasmäärä ja lastensuojeluilmoitusten määrä on huomattavasti kasvanut. Ja kodin ulkopuolelle yksin sijoitettuna olleiden määrä on laskenut. Eli mun mielestä tämä kertoo vain siitä, että kun me olemme panostaneet niihin avohuollon tukitoimiin, niin me olemme siinä onnistuneet. Ja meidän kehittämistyöhän jatkuu edelleen, meillä on monenlaista hanketta menossa. Uutena tulemme aloittamaan Mattilan perhetukikodin avokuntoutuksen kehittämistyön. Se on ihan tässä näillä näppäimillä lähdössä eteenpäin, mutta että aika paljon on jo tehty ja jotenkin tässä on semmoinen hyvä suunta, tästä on hyvä jatkaa. Olenkohan nyt jo ylittänyt aikani? Olen varmasti. Minä haluan kiittää lastensuojelun palveluiden puolesta ja Vesan kanssa kiitämme mahdollisuudesta tulla kertoa meidän palvelusta. Kiitos.